oikein? Ai 104. Minäkin vastaan 4 jäätelösyönnissä. Mut nyt mä oon laihdutuskuullut. Mut hei, onks nyt riittävästi väkeä jo? Saara, tänne. Tarvitaanko lisää vielä matkustajia? Ainahan niitä tarvitaan, mutta pärjätäänkö näillä, sanotaan näin. Sieltä löytyy yksi vielä, joo tule vaan. Mahtuuko hän vielä? Siellä on tulossa yksi tuolla. Lutti. Pekka. Mahtuuko? No niin, näin on autot täytetty ja sitten on menossa. No niin, tytöt on kyydissä ja se on nyt semmonen homma. Että mimmonen on? Semmonen, että 2 pyörälle tietysti mennään, totta kai. Pikkusen perhosia vatsassa tytöillä ja tästä se lähtee ensimmäisenä kyydittämässä siellä on Sanna. Niin, Sami Kahdela. Joo. Vähän aplodia tytöille. Erikoinen tapa matkustella autolla. Ei sallita kuitenkaan yleisille teille. Täällä se on täysin sallittua ja mielenkiintoinen kokemus, joka taatusti säilyy mielessä koko loppuelämä. Jaha! Sitä sitten parkkeerattiin siihen välillä. Tämän auton, otetaanko tuosta? Autojen välinen etäisyys. Tulkaa vaan lähemmäksi, mua ei tarvitse pelätä. Mä olen säädyllinen henkilö. Onko siinä, kuka tulee kertoa? 55. Se on 55 tuumaa ja mikäs toi on toi punainen luku? 14. 140 senttiä, eiks niin? Kyllä, 104 metri 40 senttiä on tää väli. Tää olisi homma. Mitäs nyt tehdään? Mennäänkö tuonne taas? No niin, nyt mä otan täältä jälleen tilaisuutta hyväksi. 55 inches. Näin, ja muut seuraa perässä. Mennään tonne hiippaimaan, kun mä olen kotoisin hiippakunnasta. On hiippakunnasta. On muuten ihan tämmönen kaveri, joka on säädyllinen. Hei nyt kiitoksia kovasti ja nyt otetaan mitta. Mikä on auton leveys? Tässä on se homma nimi. Ja näin iso porukka kun todistaa, niin on kumma, jos ei tule homma todistettua. Siellä ei huijata. Kuka tulee kertomaan? Tuossa on 180. No niin, siinähän on Vesalon sitten tehtävä. Ajaa koskematta ajoneuvoihin tuosta välistä, joka on 140 senttiä leveä tuolla punaisella autolla. Olepa hyvä ja kuunnellaan, että koliseeko pelti, tuleeko osumia. Sieltä on Vesa tulossa. Ei. No mikäs siinä nyt oli? Kuunnellaan. Osuuko autot vai pääseekö läpi koskettamatta? Wow! En kyllä kuulu mitään hellikolle. Alansa taitaja on. Ja näin hyvä leisö, siellä on mies valmiina kaatamaan autoa mahdollisimman monta kertaa katon kautta ympäri. Ja auton katolle on laitettu renkaita. Sitä varten, että saataisiin riittävästi kitkaa. Turvakaaria ei ole ja tästä lähtee kaato. Ja lisää kaatoja on tulossa ja niin kauan kaadetaan, että auto ei enää liiku.
kunnossa. Mahtuuko se mies olemaan siellä vielä? Kyllä siellä aika ahdasta on. Ei se kyllä enää ympäri pyöretä, vaikka kuinka ottais vahtaa. Mistä se pääsee pois? Pitääkö hakea rautapää? Can't get it out. Onko se aika jumistua? Sieltä takaikkunan kautta on tilaa sen verran tulla. Näin Markku Tapaus ja Rover! Okei. Näin on lähtömerkki annettu. Sieltä Jukka tulee vauhdin. Ja aivan päähän saakka. Noin. Onko kaikki